Moi kaikki, tässä videossa mä maistelen mun kaverin Martinin ja Oliverin kanssa tällaisia Pokemon juomia. Ja sä saatat ihmetellä, miksi mulla on pipo päässä, no siksi, koska mä kävin parturissa. Sitten mä laitan silmät kiinni ja mä valitsen täältä vaan joku. Okei, eli tässä lukee lime flavor, eli täällä lime. Okei. Unohditko sun miten oma? Onko se oitavaa? Ajattelet, että se räjähtää. Mitä niin? Anna. Oota, mä koklaan vielä. No niin. Okei, hyvä. No niin. Okei, maistetaan nyt. Mä en tiedä, miksi mulla oli tollanen ilme. Se voisi joku Sprite ja vähän Coca-Colaa. Sprite on vähän kirpeämpi kuin sellainen. Sprite, kirpeys ja ihan vähän Coca-Colaa. Niin, mun mielestä tää on ehkä 5/10. Mun mielestä joku 7/10. 6,5/10. Alkoi juoda nää loppuun. Miksi te kaikki nauratte? Mä en naura. Tässä on mitään ainetta, mikä saa meidät nauraa. Nyt on kovin nauraa. 1/10. Liian hassu maku. Kaikki naurattaa. Okei, nyt maistetaan tätä. Okei, tää on joku strawberry flavor, eli tää on siis mansikka. Okei, maistetaan. Tää tuoksuu ihan mansikalla. Normaali mansikka vade. No ei oo vade, vaan mansikka. Joku mansikka plus joku Sprite. Tää on 7/10. Mun mielestä 6/10. 8. Okei, nyt me maistetaan vaikka tätä. Eli tää on viinirypäle. No melkein sama makuisia. Siinä on aina kuin Niin se on aika vähän makua, mut silti. Aina kuin Sprite. Toi tuoksuu pahalle. Niin tuoksuukin. Tää Mä en tykännyt. Mä annan 5. Mäkin annan 5. mun mielestä tää tavallaan vaan jotain kuplavettä, missä on vähän sokeria, eli niinku 5. joo. Mä sanon 4,5. Mä annan 5. Ei ollut paha, mutta se oli vähän outoa. Okei, tää on joku citrus flavor, eli tää on sitruuna. Eli se pitäisi olla vähän niinku lime. Ei vitsi. Ei saa. Mitä ihmettä? Tuoksu. Ei, tää tuoksu vähän enemmän. Ei, mä en tykännyt 3/10. Mutta ei ollut paha, mutta se oli outoa. Mä annan 3/10. Mun mielestä tää oli aika hyvä. Mä laitan 9. Mä laitan 5,5. Hä? Mitä? 5,5. 3/10. Pokemon Pikachu. Okei, meillä on enää 2 makua jäljellä. Nyt mä laitan silmät kiinni ja te sekoitatte noin. No niin. Okei. Oho. Mä otan oikein, koska oikea on aina oikeassa. Aivan oikein. Okei, tämä on siis joku... Mikä? Litsunen. Me ei nyt tiedä minkä makuinen tää on, mutta maistetaan. Veikkaan, että on hyvää. Tää tuoksuu joltakin salaatilta. Oikeesti tää tuoksuu joltakin salaatilta. Hyi. 0/10. Ei. No jos... Eiks tää mun mielestä pelkkää
Mä annan joku, no ei toi niinku niin paha, joku 3. Okei, 0/10. mä en nyt yhtään tiedä mikä tää lytsi on. Mä annan 3/10. Mä annan 0/10. 2/10. Okei, meillä on enää 1 juoma jäljellä. Tämä on siis joku peach flavor, eli persikan makuinen. Se pitäisi olla hyvä. Niin, mä veikkaan, että se on 10/10. Mä veikkaan, se on 9,5/10. Tää tuo 10/10 tuoksuu heti. Niin. Joo. Vähän outoa persikaa ja sellainen. Jos ottaa ne... Mun mielestä joku 6,5. 6. Mun mielestä tää ei oo niin hyvä. Mun mielestä tää on 4,5. Mun mielestä on 6/10. 5/10. Meidän mielestä tää oli paras. Maistetaan kaikki nyt vielä kerran. Eikö se on vähän makea? Vähän. Niin, se on vaan tosi hyvä. Mä tiedän mielipide. 10/10. Mäkin vaihan. Mä vaihan varmaan joku 9,5. No syödä joka päivä. Ei kun tää ei oo ihan 10/10. 9/10. Tää siis meidän mielestä paras ja huonoin oli varmaan joku... Joo, se on litche. Eikö mikä tää? Litch. Me ei vieläkään tietääks kukaan mikä tää ihme litche on? Moikka, nähdään seuraavassa videossa. Muista tilata tää kanava ja painaa tykkäystä. Moikka! Heippa!